Hello kaikille ja tervetuloa Etelä-Koreaan. Te olette varmaan silleen, että miksi jääpä Etelä-Koreassa, mutta me ollaan täällä kuvaamassa, eli työkeikalla Ylelle. Mä en edes tiedä, mitä mä aloittaisin. Tervetuloa messiin vlogiin. Tänään te näette, mä en edes tiedä, mitä te näette, mutta vissi jotain safka-juttui ja ainakin näkymä mun ikkunassa. Mä haluan näyttää sen. Ihan hullun näköistä, tää on tosi siisti mesta. Me ollaan tällä hetkellä sellaisessa paikassa kuin Incheon. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä Souliin. Kello on 5 päivällä. Mä pistän kamat tossa kasaan. Tän kameran reppuun ja me sit lähetään mun duunikaverin kanssa, joka on mun messis täällä, Ville, jonka te tuutte näkemään tässä vlogilla ja joka tulee kuvaa tätä vlogia myös. Niin, dropatkaa tykkäykset tähän nyt jo tässä vaiheessa. Ja mä oon nyt hotellihuoneessa ja no mun kaikki kamat on tossa. Vanssit. Joo. Mä puhun päälle. Tai no siis heitä kengät jalkaa ja reppuuta kameran ja sit lähdetään alas. No käydään ihmeessä chiika, ottaa haltuun. Joo, nyt on saavuttu tänne Souliin. Täällä ollaan. Sairaan kuuma. Mietitään just ruokamestaa. Käytiin tsiikattuus vähän kauppoja, mitä tuolla oli. Ei oikeastaan ollut mitään ihmeellistä. Oli Guessin outletti ja mä en tiedä mistä kuuluu tää ääni. Ja sit oli Adidas outletti, Nike outletti, tollasii. Mut mä en ollut varma saiko siellä sisällä kuvaa, niin sen takia mä en kuvailu siellä. Ja tää kaupunki on todella todella siisti. Katsotaan minkälaista maisemat täällä on. Ihan uskomattomat. Ja me tosiaan mietittiin, että me mennään syömään tuohon hampurilaismestaa, koska miksei. Tää on KFC, Mäkkäri, Burger King ja kaikki tällaisia. Mut me halutaan safkaa jotain muuta kuin niitä, koska niitä saa tosi monesta paikasta. KFCt mä halusin testaa vielä, mä oon yhden kerran syönyt sitä Lontoossa. Eiks tää ollut vähän niinku enemmän jotain paikallista? Tää on vähän niinku saksalaista. Ville, sä saat päättää, mihin mennään. Liieksi vastuu. Joo, me päätetään tästä joku mesta, me mennään syömään ja mä filmaan teille tuota safkaa sit. Eli meillä on tällainen sovellus, millä pystyy kääntää niinku kielen, niin kattokaa. Niin tässä on vissi corn and bacon. Eli toi. No toivotaan, että siinä on jotain hyvää. Tsiikataan mitä sieltä tulee, kun tilataan. Okei, eli pizza näyttää tältä. Että ehkä skidisti epäilyttävältä. Tässä on maissia, pekonia, juustoa ja ennestään mitä. Nää näyttää vielä epäilyttävemmiltä. No toi ei näy. Tää näyttää aika peruspizzalta tää sun. Tää on ihan hyvän näköistä settiä. Mitä sä mietit? 5x5? Kyllä. Nyt me saatiin haarukat. Ei tarvii vetää puikoin. Ei tarvii vetää puikoille enää näin. Nyt on vatsa täynnä. Pizzat vedetty naamaa. Mistä ääni tulee? Pizzat vedetty naamaa ja ihan hyvä setti. Oli ihan jees. 3x5 voin sanoa. Nyt mennään hakemaan jotain jälkkäriä. Katsotaan mitä me löydetään tuolta. Tossa oli Dunkin Donuts ja sitten tossa oli joku toinen mesta. Me mennään nyt tohon, mikä tää on, station, niin kuin rautatieasemalle. Niin katsotaan mitä tuolla on. Me tehtiin yhteinen päätös, me mennään Dunkin Donuts. Mut nyt me lähdetään takas Incheoniin meidän hotellille. Me ostaa liput tosta koneesta. Mä en tiedä mistä koneesta, mut jostain koneesta. Toivottavasti me päästään takas, toivottavasti me ei tee rullata tai mitään. Tervetuloa päivä 2. Just vähän aikaa sit heräilty. Mut joo, me lähdetään tonne Venuelle, eli siis sinne mestaan, missä noi MM-kisat, Overwatch MM-kisat pelataan, josta mä äsken jo puhuin. Me lähdetään kävelemään sinne päin, me safkataan siinä. Sit viimeisen tulee Suomen peli, ihan niinku päivän vikapeli. Ja jos Suomi voittaa sen, Suomi pääsee Blitzkoneille, ja se tarkoittaa sitä, että Suomen maajoukkue pelaa maailmanmestaruudesta Los Angelesis marraskuun alussa. Mennään tsiikaan, miltä siellä näyttää. Käytiin tuolla sisällä äsken tsiigaa, mut tultiin suoraan tähän ulos. Siellä sisällä on niinku tosi viileä, siellä on hirveet ilmastoinnit huutaa.
Tässä ei ole nyt niin kirkas, mutta täällä on niin kirkas melkein koko ajan, että joutuu pitämään näitä laseja päässä. Tossa on tällaisia ruokarekkoja. Ja mä kävin hakemaan sieltä tällaisen churron ja jääkahvin. Et niin kuin ei olla Espanjassa, mutta pitää silti testaa, minkälaista churroa Etelä-Koreassa saa. Pyritään nää naamaa, mennään sitten takas sisälle. Käydään katsoa, voittaako Suomi vai ei. Tää Korea on siitä hauska paikka, että täällä on tosi niin kuin harvas paikas, varsinkin tuolla pääkaupungissa, silleen, että olisi laitettu englanniksi myös johonkin liikenteeseen tai johonkin, että mihin suuntaan pitää mennä. Siinä on se paikan nimi okei, mutta sitten siinä on suuntaohjeet, niin ne on täysin koreaksi. Niin sitten yrität olla silleen, että mihin suuntaan me pitää lähteä. Mutta sitten taas täällä turistialueella kaikki on yleensä englanniksi ja koreaksi. Mä en tajua tätä keliä. Täällä on, pitäköhän täällä olisi joku plus 30. Vähintään plus 30. Ja täällä Koreassa ne ei kato hirveen hyvällä, jos sä oot täällä ilman paitaa, niin en kehtaa vetää ihan ilman paitaa täällä näin sellaista kunnon show jengillä. Mut mä oon kyllä tykännyt paikassa. Täällä on tosi paljon niinku kohteliaita ihmisiä. Sanotaan, että 90% porukasta on tosi kohteliaita. Et meillä on ollut yksi tilanne vaan, missä meitä kohtaa on käyttäydytty aika töykeästi. Ja se oli hotellirespa, mut se oli yksittäinen työntekijä, et ei se nyt silleen haitannu. Jos jengi miettii, miksi me ollaan täällä, niin me tehdään Ylelle duunia, eli Yle TV 2:lle ja Yle Areenaan ollaan lähetetty live-lähetyksiä täältä, joissa mä oon ollut toimittajana. Huhuu, eka toimittajakeikka ikin. Mä näytän toimittajalta mitä. Mä oon täällä backstagella nyt. Täällä on varmaan kauhea meteli, mut Suomi varmisti just jatkopaikan MM-kisoihin, eli Blitzconiin, joka järjestetään marraskuun alussa Los Angelesissa. Ja jos hyvä tuuri käy, niin mä lähden Los Angelesiin kuvaa silloin mun duunikaverin kanssa niitä kisoi. Mut tältä näyttää tää backkäri, mä kuvaan teille vähän. Siinä on Suomen joukkue. Tää koko kokemus täällä on ollut ihan niinku hullun siisti. Ja pitää kyllä kiittää, että on saanut tällaisen mahiksen päästä tänne. Kiitos siitä. Toivottavasti tää ääni kuuluu jotenkin teille sinne. Nyt on pelit ohi. Suomen maajoukkue voitti ja meillä on täällä Nasse, Suomen maajoukkueen PR-jäbä. Mikä fiilis? Jäbät lähtee losiin. Siis ihan vitu hyvä fiilis. Mä pääsen Amerikkaan aika kertaa elämässä. Feels good, man. Let's go. Ja let's go. Toivotaan, että mekin päästään sinne vetää niin sanotusti reporterihommia teille. Olisi ihan sika hullua. Eli Los Angelesiin marraskuun alussa let's Suomi go. Menee kilpailee Overwatchin maailman mestaruudesta, joka on ihan, niin kuin, ihan sairas. Viime vuonna ei päästy. Ei päästy, mutta tänä vuonna päästiin. Melkein otettiin Koreakin. Niin kuin tuntui ihan vitun hyvältä. Päätettiin tosi hyvin. Let's go. Siis, let's go. Mä en edes tiedä mitä sanoo, ihan huikeet ja ihan sairas nähdä kuinka paljon Etelä-Koreassa on Suomi-faneja. Siis Suomen paidat päällä ja huutaa täällä ja kannustaa ja ihan hullu, mä en edes tiedä mitä sanoo. Kiitos Nasse ja me nähdään losis sit toivottavasti. Nähdään losis. Mä tosi aikaisemmin puhuin, mitä erilaista Etelä-Korean fanikulttuuri tätä e-sportsia kohtaa on, niin siis tää on ihan hullu, kattokaa. Suomalaiset antavas nimikirjoituksia jono. No tossa oli äsken paljon pidempi jono. Siinä on jono. Täällä on jonoa. Siis tää on ihan huikeeta. Kiitos Etelä-Korea. Kaikki, jotka ei ole vielä jättänyt peukkuun, dropatkaa peukku. Mä en edes tiedä, siis heittäkää kanavatilauksia. Kiitos. Me lopetetaan tähän näin. Mua väsyttää tosi paljon. Mä varmaan lähden suoraan nukkuun. Nähdään ensi videon parissa. Peace.